Tervehdys, terveisiä Parikkalasta. Tänään oli Parikkalan messut Parikkalan hallissa, Parikkalan yrittäjien järjestämä iso tapahtuma, jossa paljon paikallisia yrityksiä esittelemässä toimintaansa, yhdistyksiä ja tietenkin paljon iloisia karjalaisia. Meininki oli tosi hyvä. Siitä tulikin mieleeni, että tuolla eduskunnassa yli puolueen rajojen tunnustetaan tänä päivänä se, että mikä merkitys PK-yrittäjyydellä on Suomen talouden kuntoon saattamisessa. Meillä puhutaan, että yritykset perustavat uusia työpaikkoja ja tietenkin tuottavat sitä verotuloa, jolla maksetaan tämän yhteiskunnan hyvinvointi. Kun yrittäjien niskaan tällaiset odotukset ja tällainen taakka laitetaan, niin minusta tulisi myös pitää huoli siitä, että yhteiskunta, valtio ja kuntien organisaatiot toimivat myöskin tämän päämäärän eteen. Ei ole oikein, että yrittäjät joutuvat byrokratian tai muun hallinnon takia tekemään liikaa töitä, ylimääräistä työtä tai mahdollisesti jopa unohtamaan, kuoppaamaan hyviä suunnitelmia sen takia, ettei meidän hallinto-organisaatiomme toimi tämän yrittäjyyden edistämisen tavoitteen hyväksi. Suomesta pitää tehdä maailman paras maa yrittämiselle. Mutta nyt kesän viettoon nähdään kesätapahtumissa. Tulen nykäisemään hihasta ja vaihtamaan kuulumisia. On kiva nähdä tuttuja. Nautitaan kesästä. Käykää festareilla ja uimassa mahdollisimman paljon.